Metsät kaipaavat eri ikävaiheissa erilaisia hoito- ja kunnostustoimia. Ajallaan tehdyt metsänhoitotyöt johtavat tuottavaan metsän kasvuun. Apurikaatokahva on kehitetty energiapuun rankojen sekä pienpuiden siirtelykaatoon helpottamaan ja monipuolistamaan metsänhoitotöitä. Kaato selkäsuorana, hallittu puunkaato ja koko puun korjuu on mahdollista. Kaatokahvan kiinnitys sahaan. Takalukitusosa kiinnitetään ensin. Sitten etulukitusosa. Ja kokeile vielä kaasukahvasta kaasun toiminta ennen sahan käynnistystä. Siirtelykaato on työmenetelmä, jonka avulla puuta voidaan siirtää muutama metri kannolta ajouran varteen kouransa kasoihin heti sahauksen jälkeen ennen kuin puu ehtii kaatua. Työssä käytetään näin puun liike-energiaa hyväksi. Puuhun tartutaan vasemmalla kädellä samaan aikaan kuin oikealla kädellä kaasukahvasta ohjaten työnnetään reidellä alatukikahva apuna käyttäen sahaa kohti puun runkoa ja tehdään kaatosahaus. Kourakasat voidaan katkaista kuljetuspituuteen ilman kahvan irrotusta sahasta. Eritason sahaus. Isommat energiapuut sahataan eritason sahauksella, jolloin puu voidaan kaataa suunnatusti suoraan kourakasaan. Kourakasat sijoitetaan osin päällekkäin, jolloin maa-aineesta ei kulkeudu kuljetusvaiheessa välivarastoon. Muut taimikonhoitotyöt. Kaatokahvoilla varustettuna moottorisaalla voidaan perata myös pienialaiset taimikot.